vittu. Nykyään ei voi vitsailla mistään ilman, että joku loukkaantuu. Sit suomalaiset on kyyliä, kateellisia, valittaa koko ajan kaikessa. Hetkinen. Me pannaan, mutta ei me lisäännytä. Meillä on urat eikä haluta jättää skideille tällaista tikittävää ilmastoaikapommia. Kilpikonnat kuulostaa tälkkönen pylssii. Kohti pohjaa ja eteenpäin. Ei kun se on just näin.